Nyt me mennään hemmotteluhoitoon ja me laitetaan hiukset ja meikit ja kaikki, niin aika ihanaa. Ihanaa. Meidän bileisiin meille uusi tukka ja kaikki. Otetteko te hei sen champagne mukaan? Hei, täällä puhutaan suomeen. Puhutaan suomeen. Me ollaan ihan innoissa, että me saadaan niin kaikki tukat kuntoon ja kaikkea. Joo, ja aivan ihanaa. Meillä on teema. Kauneussalonkin, missä me oltiin, niin se oli todella upea, tasokas, kaunis, mieletön henkilökunta. Kaikki tosi ammattilaisia ja omistaja hirveän mukava kyllä. Kato mun paitaa. Siinä lukee niin kuin fucking Arabic horses. Mä haluaisin, että tänään mun teema on, että mä näytän niin paljon espanjalaiselta kuin voi. Joo. Ja Andalusian hevoselta. Ja okay. Vahva silmämeikki, tosi dramaattinen, vaarallinen Andalusian hevonen. Esta es Sanna. Sanna pone, le pone aquí Arabic horses. Ella quiere no, ser... no, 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 no. Andalusia. Andalusian, Andalusian horses. Caballos andaluces. Eli mulle laitettiin hiukset, sit meikki laitettiin ja samaan aikaan kun ne laittoi mun tukkaa kiharsiin, siinä oli kaksi kampaajaa hääräs mun tukan kimpussa, niin sit oli kolmas työntekijä sit siellä hoitaja teki mulle käsihoitoa, niin se oli kyllä ihan mahtavaa. Yes. Nyt mun tukkaa. Mä halusin näyttää erittäin paikalliselle ja espanjalaiselle, eli musta on tehty nyt niinku Andalusia hevonen. Hola! Oh, thank you! Ihani. Nähtävästi varmaan onnistui aika hyvin, kun toikin huuteli tuolta tolle. Siis tietääks te, tää tuoli on maailman ihani. Tää hieraa mua samaan aikaan, kun hän laittaa mun tukkaa. Siis tekee mulle vielä kun hoidon mun hiuksia, että ne kiiltää ja raviteikkaa. Kaks ihanaa. Andalusialainen heppa. Where are you with it? So Spanish. Yeah. Suvi, laittaa sullekin kauneus. Ne ehdosti, mutta kun mä en oikein tiedä, haluuks mä. Mä haluaisin, toi sopii hyvin. On 99% meikkaajista ei osaa meikkaamaan oikein. Tämä ei ole ensimmäinen kerta, kun ihmiset jotenkin, mä en tiedä, onko se sitten, kun mä vähän rusketun ja mä oon tosi tumma ja kaikki alkaa fiilistellä sitä, että kuinka mä näytän espanjalaiselta. Ja se on tosi kiva ja hienoa ja tälleen näin. Mutta sitten kun on tämmöinen meidän ilta kyseessä, että on niin kuin meidän bileet ja mun pitää näyttää mullaiselta ja noin laittamassa mulle kaunis pilkukkeja ja kaikkea, niin ne oli niin kivoja, että mä en halunnut sanoa niille, että oikeasti ei, että älkää tehkö sitä. Wow. Ihana tukka. On. Maria Montasaami. On. Mun lemppari. On, niin meikkiä kaikki on tässä hyvä. Wow. Jee. Yeah. I like it. Thank you. Fiesta. Fiesta. Salud. Thank you so much. Welcome. Professionals. Thank yes, you. You really are. Thank you for my Andalusian. Oh, fiesta. Andalusian night. Fiesta, fiesta.